Tervetuloa Game Realityn pelivideoiden pariin ja tällä kertaa otetaan jälleen lyhyt unboxausvideo, jossa avataan PDP:n valmistama Call of Duty-teemainen ohjain, joka toimii Xboxilla, mutta myös Windows 10 ja 11 käyttöjärjestelmien kanssa. Eli ei muuta kuin pidemmittä puheitta avataan laatikko ja katsotaan minkälainen ohjain täältä paljastuu. Kyseessähän on siis ohjelmoitavilla nappuloilla varustettu peliohjain, joka maksaa noin 40 € ja on siis langallinen. Ja ohjaimessa on Hall-efektin valmistamat liipaisimet, mutta ei kuitenkaan Hall-efektin tatteja, jotka olisivat olleet ehdottomasti keston ja laadun kannalta parempi asia, mutta siinä se nyt on. Liipaisimet tuntuu aika hyvältä, vähän erilaiselta kuin tämmöisessä perinteisessä Xbox One-ohjaimessa, eli vähän enemmän tuntuisi olevan jäykkyyttä näissä Hall-efektin liipaisimissa. Ja tässä tosiaan ohjain on tämän näköinen ja se myös loistaa pimeässä, joka aivan kohta myös testataan. Ohjaimen mukana tulee 2,4 metriä pitkä kaapeli, eli pituutta on ihan kivasti, ja totta kai jos tarvitsee lisäkaapelia pidempään, niin kaupastahan niitä saa melko edullisesti. Ohjain on tämmöinen, ei sen kummempi eikä oikeastaan mitään muuta mukana ei tule. Netin kautta voi ladata appin, joka toimii Windowsissa, ja sieltä voi ohjelmoida, sen kautta voi ohjelmoida nappuloita. Ristiohjain vaikuttaa mukavan jämäkältä ja aika erilaiselta kuin normaaleissa Xbox-ohjaimissa. Yleistuntuma on aika hyvä, ehkä hieman pintaan aavistuksen liukkaan tuntuinen, mutta ehkä se kuitenkin pysyy käsissä. Muotoilu on hyvä ja ohjaimen takaa löytyy ylimääräiset liipaisimet ja nyt kokeilemme nopeasti tuon loistokkuuden, eli tökätäänpä ohjain kaapelin nokkaan. Ja liipaisimet voidaan asettaa kaksisuuntaisesti joko normaaleiksi, näin, että ne painuvat alas asti, tai sitten ne voidaan laittaa tiukaksi tällä tavoin, että ne eivät juurikaan painu alaspäin. Ja ihan mielenkiintoista nähdä, miten tämä vaikuttaa itse peleissä sitten. Eli asetetaan vasemmanpuoleinen normaaliksi tuosta kytkimellä noin, painuu alas asti, ja tässä oikea liipaisin on laitettu kytkimellä tiukaksi, että se ei painu oikeastaan juurikaan alaspäin. Mielenkiintoinen, alkutuntumaltaan ihan mielenkiintoinen ohjain, ja ei nyt varsinaisesti eroa normaalista Xbox Series X-ohjaimesta mitenkään, eli tuossa on nuo 3 nappulaa, screenshot-nappula, ja tuosta voidaan mykistää tuo kuulokemikrofoni ja semmoista. Mutta katsotaan, miten tämä käyttäytyy itse pelaamisessa, ja lisää mietteitä sitten siitä.